Onko Samsung Galaxy S24 Ultran 100-kertainen zoomi oikeesti hyvä? Lähetään testaamaan. Ai niin, muuten jos sä haluat sun puhelimen yhtä cleanin näköiseksi, suojakuoria saa meidän nettisivuilta suojapuhelin.fi. Sieltä löytyy nyt pikavalintana erilaisia zoomaustasoja. Lähetään 0,6x kohti 100x. Siitä yksikertainen eli päälinssillä kuvattu näkymä, 2x eli käytetty päälinssissä pikkusen digitaalizoomausta, 3x eli todellinen 3x optinen zoomi, 5x eli maksimi optinen zoomi S24 Ultralla. Sitten 10x eli tää on 5-kertainen optinen zoomi ja sitten siinä on käytetty vielä 5 kertaa digitaalizoomia hyödyksi. Laatu on ihan kohtalainen vielä. Zoomataan tosta vielä pikkusen. Nyt meillä on semmonen 30-kertainen zoomi. Jonkin verran käytetty jo digitaalizoomia. Kuva näyttää aika sohjoselta. Siitä lähdetään vielä. Mennään yli 50. Nyt ollaan 80 ja aikamoista pikselimössöä kyllä on tää kuva. Ja sit mennään kertaheitolla. Onnistuukohan tää yhdellä kädellä? 100x. Sieltä. Koitetaan räppästä vielä kuva. Oi, nyt kyllä heiluu. Otetaan noista kylteistä kuvat tuolta. Ja tässä on 100-kertainen zoomi. Mitä oot mieltä laadusta? Tää on vähän tämmönen nykyaikainen taideteos, mutta kyllä sitä selvää saa. Kerro ihmeessä, mitä oot mieltä. Onko S24 Ultrassa hyvä zoomi?